Morjesta, morjes! Rukkis tässä, terve! Nyt on perjantai. Poika täyttää tänään 4 viikkoa, kello 17 tasan. Hän on siis melkein kuukauden. Aika kuluu ihan tosi nopeesti. Hän on nyt tuolla makuuhuoneessa nukkumassa. Kello on 9:08 ja mä pääsen nyt tekee itselleni aamuvalaa. Mä ajattelin lämmittää tommosen valmis puuron, riisipuuron. Mä tykkään syödä riisipuuroa. Mut joo, mä ajattelin tänään kuvata teille, kun mä yritän siivota täällä. Mä oon semmonen, että mä tykkään tehdä viikkosiivouksen, eli kerran viikossa siivottais hyvin ja sit pitkin viikkoa semmoista ylläpitosiivousta. Se on niinku se rytmi, mihin mä haluaisin nyt palata takaisin, kun vauva on kuukauden ja hän on ehkä vähän helpompi ja mä voin paremmin, että mulla ei enää oo selkäkipuja ollut ja näin poispäin, niin mä pystyn imuroimaan ja tekemään asioita jo tosi hyvin. Pikkuhiljaa. Mä oon niinku ennen tehnyt aina viikkosiivouksen torstaina tai perjantaina niin, että mä järjestelen tavarat paikoilleen, sit mä imuroin, pesen lattiat, pyyhin kaikki pinnat, eli pyyhin pölyt. Ja sit jos jossain on kakkendaalia, missä tahansa, niin ne totta kai on siivonnut pois. Sitten pessy vessat, joita meillä on 2, eli ne pitäisi pestä. Pessy pyykkiä. No, sitä mä nyt pesen muutenkin silloin, kun pyykkiä on, mutta niin. Mut siis joo, että viikkosiivous on tosiaan semmonen niin kuin perusteellisempi ja tarkempi. Ja sit pitkin viikkoa siinä välissä totta kai siivoillaan, pestään pyykkiä ja putsataan pölyjä, jos alkaa kertyä liikaa, niin ja vessaa pestään. Täällä nyt ei ole mitään ihmeellistä. Tätä nyt pidetään muutenkin siellä. Lämmittyy mun riisipuuro. Tässä nyt on vähän sotkuu, pitää noi tyhjentää ja noille keksii paikkaa. Ja sitten eteisen lipasto on täynnä krääsää. Lastenhuoneessa on noin vaatteet. Siellä on sotkuu, sitten täällä on vähän sekasta pyykkiä. No pyykkiä itse asiassa on paljon yhtään. Tosi vähän. Tuossa on Lassin noin Among Usit koristeena. Niitä mä en kyllä ota pois. Vessa täytyy tänään putsata. Vessan pytyn mä pesin eilen, mutta muuten täytyy putsata. Täällä on tavaraa. Täällä täytyy siivota. Täällä on kaikkea ihmekrääsää. Jaha, vauva heräs siisti. Tässä on matto, joka on tulossa keittiöön. Niin tää on avaamattomana paketissa. Se pitäisi purkaa. Täällä on Nikon poikamiesboksi. Olkkarin pöydässä on sotkuu, täällä on paljon pölyä. Täällä on mun kuvaussysteemeet pitkin poikin, pyykkejä. Sitten tullaan tänne. Täällä on näitä vauvan vaatteita. Mä en tiedä mihin nämä mahtuis, ei mihinkä. Täällä on ihan hirveä sotku. Vauvan tavarat, vaatteet on kaikki ihan sikin, sokin mun vaatteet. Sänky on hyrskyn myrskyn. Okei, elikkä sä nyt ajattelit, että äiti ei siivoakaan vai? Joo. Hei, poika. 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 Äitin piti syödä aamupala kello. Joo. Kulta, kello on 10 ja sä oot syönyt 2 tuntia putkeen. Äiti ei oo syönyt mitään vielä. Niin nyt äiti syö puuron. Joo, mä otan sut pois sieltä. Otan. Nyt on äitin vuoro syödä. Senkin tuubaa ja ai sä oot väsyn. Okei. Selvä. Äsken hakee puuron. Pieni hetki.
pöydästä tuolin. Voi jumalaju. Se on liian iso tänne, se ei mahdu niin mä kiitän vaan. Apua. Joo. Toi oli hyvä, kato. Huomenta. Moi. Köhkö. Aita sille vaippa. Ja kurra. Vettäkäs toi jalkalampu päälle. Kiitti. Miten se silmä? Ei se voittaa. Sisko ja sen veli tuli. Sen veli. Se on muuten tuon pongannu. Oho. Se näkyy sen. Jumpa try. Se on hyvin. Ei vaan tuu rummuli. Mä näin siellä, en hattu rummuli rumpuja muuta. Mä näin siellä. Mä näin siellä. Älä huuta. Rummut. Todi, kaverit lisääntyy. Onko sulla kavereit sylis? Onko? Niin. Pikku Pertti ja Leevi. Palaa nyt. Paski. Onko sillisiin paski? Hui, tykkääks katsella kameraa? Nyt on hypätty seuraavan päivään, nyt on lauantai. Oletko vähän linssilune, hei? Oletko? No niin, haluu. Hänestä on tullut oikein linssilune. Kato! Mikä ihmeen pitkä kaula siitä on? Mitä? Hei, laita korkeammas sitten. Siis hän niinku, siis se niinku seuraa sitä kameraa, kato. Vielä kato. Pidän katso se lauvan. Siis kato Fiona. Mä pidän näin. Ja sit kun mä yritin niinku kuvata itteeni, niin se katso, mihin se kamera meni? Mihin se kamera meni? Ihana. Joo, siis apua. Mä en kestä. Ei tästä tuu mitään. Minä oraan niin paljon. Joo. Niin, niin tota. Okei. Siis kyllä huomaa niinku eron mielialassa. Viime yönä nukuttiin hyvin, poika heräs. Siis viime yönä meni kahdella syötöllä, mä olin ihan järkyttynyt. Siis se heräsi 3:30 aamulla ekan kerran syömään. 11 aikaan sai sen nukkumaan. Niin 3:30 ja sit seuraavan kerran 6:30. Mä olen aivan uudesti syntynyt. Jättäkää vauva. Poika on tyytyväinen, koska hänkin on nukkunut hyvin. Hei, nosta se. Voitaisko ylös tehdä? Hei, nosta ylös. Mä oon pitkä kaula. Voitaisko nukkua ensi yönä samalla tavalla? Au! Mitä tapahtuu? En tiedä, lähteekö autoko enääkään. Siis, ihmeiden aika ei ole ohitse. Minä ulostauduin nyt. Syötin poikaa tuossa 3 kertaa ja hän jäi nyt sitten Nikolcin ja sisarusten kanssa kotio. Paitsi makkara on täällä mukana. Mun mukana. Käydään vähän tuo asioilla. Mun linssis on joku roska. Ei lähde puhaltamalla. Voi ei. Joo. Voin näyttää teille vähän mitä
Mä ostin ruokakaupasta. Nää ei todellakaan ole viikon ruokaostokset. Ei niinku mitään saumaakaan. Nää riittäis viikon. Nää riittää ehkä. Nyt on lauantai, sunnuntai, maanantai, tiistai, keskiviikko. Nää riittää keskiviikkoon. Maksimissaan torstai asti. Ja pitää käydä uudestaan kaupassa. Ja maito tulee loppumaan ennen sitä. Aivan varmasti. Mut joo, vähän nyt en tämmösiä ostosjuttuja mitenkä erityisemmin näytellyt aikaisemmin, mut kumminkin. Tos 116 euroa, mutta tässä on myöskin vauvajuttu. Ja tässä on pari korvikepurkkii. Nää on niinku hätävaraks pojalle. Teetä. Näistä tehdään noita paneerattuja kanafileitä. Sit 2 pakettia kahvia. Sit täällä on tuore juustokakkua varten aineksia. Nääkin on tuore juustokakkua varten. Leivän päälle makkaraa, siis leikkelettä. Sit täällä on banaania, hedelmiä, perunaa, mehua, maitoa, juustorastetta. Sit täällä on lapsille tämmösiä käskin ottaa, koska arkena mä en ehdi heitä palvelemaan. Niin tommoset nopeet välipalat. Täällä on ruoka-aineita, viinirypäleitä, proteiinivanukkaita. Sitten on näitä valmis juttui, koska maanantaina olen taas vauvan kanssa täällä päivän keskenäni, niin mä tarvitsen jotain, minkä mä voin heittää vaan mikroon, että mä pääsen syömään. Tuo leipäpussi. Jees, jees. Voi olla jonkun mielestä saipaa, jonkun mielestä ei. Sitten nää ostettiin kanssa ruokakaupat siellä mulle. Siteit, sit siellä vauvalle. Peppupyyhkeet, tissiliinisuoji ja sitten öljyä. Joo. Kiva kaos. Hello. Onko isi ollut hyvä faija? Mitä vastaat? Vastaus on, että kyllä. Joo, ja hymy päälle. Siis mun muistaakseni me lähdettiin Fionan kanssa vähän ennen yhtä ja me tultiin tossa nyt vähän ennen 3 takaisin. Eli me oltiin poissa 2 tuntia, mutta Niko oli joutunut antamaan vauvalle korviketta siinä ajassa jo, koska hän vain huusi. Ei kelmannut tutti eikä mikään. Ja mä olin syöttänyt siis vauvan 3 kertaa ennen kuin mä lähdin. Niin se on varmaan sitä, kun se on hukassu, että mä en oo siinä lähellä, niin sit se rauhoittuu vaan, kun se saa maitua jossain muodossa. Niin. No, mutta ei voi mitään. Ei se haittaa. Mä syön nyt nopeasti ja sit taas ruokkimaan poikaa. Äiti. No. Mitä Lassi? Mä tulin tänne keittiöön puhumaan. Kello on nyt 9:30. Siis Lassi tuli sanoa mulle, että äiti, mä voisin mennä nyt nukkua, että hän on tosi väsynyt ja joo, käytiin pesulla ja hän meni nukkumaan. Joo, mäkin oon väsynyt, vauva on nukkunut hetken, mut sille pitää vaihtaa vaippa. Taas siellä on pökälettä ilmeisesti tullut. No, mutta joo.
Joo, mä oon kans tosi väsynyt. Kaikki ollaan väsyneitä. Mennään nukkumaan. Joten tämä video päättyy tähän. Kiitos kun katsoit videon. Pakkanava tilaukseen, se ei maksa mitään. Nähdään seuraavalla videolla. Morjes!